Liikennekaaresta on puhuttu koko syksy. Kyseessä on kunnianhimoinen lakikokonaisuus, jolla pannaan liikkuminen Suomessa uusiksi. Siinä on paljon uusia pykäliä, paljon haasteita ja paljon muutoksia nykyiseen järjestelmään. Taksiliikennettä pannaan uusiksi, linja-autoliikenne uudistuu, pakettiautoliikenne uudistuu tässä ensimmäisessä vaiheessa. Jatkossa sitten meri-, lento- ja junaliikennettäkin uudistetaan. Ajatus on se, että digitalisoituja palveluita hyödyntämällä, rakentamalla matkaketjuja ja niin edelleen, saadaan tuottavampia, edullisempia ja helpommin ostettavia palveluita tavallisille ihmisille. Esimerkiksi kun matkustaa paikasta A paikkaan B, ei tarvitse enää yksitellen ostaa eri reittipätkien matkalippuja, vaan voi ne yhdestä palvelusta ostaa kertaheitolla ja näin maksaa saman tien. Sen jälkeen vain sitten matkustaa sinne, minne haluaa. Kaikki on petattu valmiiksi.